Joo. Kotikuorma. Mä tuosta oli akku vähän tuossa, tuossa kamerassa, niin vähäksi aikaa kuvaamaan. Katsotaan mä tota. Katsotaan mä miten se tota. Ihmiset liikkuu taas tässä, kun asfaltin varrella on kuormaa tekemässä. Kyllä on. No voi sanoa, että ei ihmisillä ole kyllä ei minkäännäköistä itsesuojeluvaistoa. Nosturilta käveli autoon, niin yksi sankari puotti Skodalla saatana. Aivan täyttä. Minä olin tuossa vetorenkaan vieressä seisoin ja kuulin, että auto tulee pyörähin kahtomaan ja kerkesin näyttää sille käällä, että puotan vauhtia alaspäin. Ei puottanut, minä ihan kaksin käsiin niin näytin keskisorru. No. Jääkää se vieläkin liian taa ettei mulla auto. Oh, jospa siitä saas nipu urkittu. Mitähän minä oon tunnin pian tuota. Eikö 48 minuuttia oli. Oli piirtäjässä tuota. Minuutteja, kun näet äsken paketin tuosta vähän. Pirun kaukana toi, joka kehtaa, ei sitä niin lyhyttä puuta, niin kun kehtaa oikein lätkimellä laittaa. Kun justiinsa sen takia, että kun ei näe, että tuleeko autoja ja toiseksi, että ei niitä kerkeä oikeastaan sinä häkkää. Joo, se Skoda äijähit työnsi. Vasen käsi oli ikkunalaavalla tuo kyynärpää ja etusormi oli huulien välissä. Ja siinä se jätkä työnti niin Elvis menemään sille, että saatana katsottaa. Jarrutti se sitten, kun se meni ohi. Totta se mietti, että pitääkö se käydä vähän ojentamassa tuon polkkaan, kun R keskisormia näyttää. Siinä on R-skä. Erehyksen osu kukko siinä tehdä. Saa nähdä milloin se menee samalle mallille kun niin talvella tuolla pääkaupunkiseudulla kun ne lumihommia tekee. Oi oi. Nyt tippu kuukuisen jää pitkälle. Ei se hirveen kauas jäänyt. Perkelekkö ne on niin lyhkäsi. Niitä ihan käsirysyksi asti menee tuota kuormahaku. Kyllähän se vielä joku kaunis päivä koettaa se. Ei jää siihen huuasteelle se homma. Mä vähän enemmän pukkasin linkkuun nyt minä, että tuota näkisin se vähäkään tuosta tuonne kärryn perseen taakse, että milloin siltä tulee auto. Tuo pitää kyllä ottaa tuo puu pois tuosta se vielä. Vähän tällä kuivatu kisko. Ei kun siihen kun paat sitten jotta rasvaa, niin se on sitten hiekkaa täynnä. Ja muutama viikon kun ajat, niin se on se liukopala sitten niin kulunut, että se lenksu ja lonksuu tuo hytti. Kovasti saakeli virtaa vettä tuolla. Olen menneet kauhean. Jää pahku.
Niin tässä on, kato tälleen kun nipun työnsin taakse, niin minä kahtoon noin, niin se miten se tuo akseli vääntyy tuossa, niin se työntää tuo pinnan rikki tuosta. Ja ilmastointi on päällä. Ai että onpa mukava, kun kiertää ilmat. Ei ole niinku yhtään mukavaa, vaikka aurinko paistaa syllyllä. Voi pirskatin pirskat. Miksi jää tämä on pätkitty tämmöiseksi tämä puu? Ei oo tukkia, tuleeko noista... No, nyt tulee linja-auto. Joo, ei saatana, ei hiasta. No, minä olen pannut... Toivottavasti siinä sen verran on virta, että se tuon kerkesi kuvata. Saavi laittaa tälle länstrafiikille tuota videi. No, itse yrittää kuitenkin olla tuota kutakuinkin tämä. Ei mitään varmastikaan sattuisi tässä, niin toiset on tommosia saatanan juutalaisia sitten. Ei välitetä niinkö yhtään. No, tyhjiä kameta jahoneet on jo niin monessa videossa haukuttunut. Pikku autoja. Eipä se, kun se ei haukkumalla kummeni. Kun niille ei kerkeä sanomaan mitään, kun ne suhahtaa tuosta ohi. Pitäis vaan laittaa kylmän viile, sen tien laittaa kyltit, että kamera valaa avulla. Ja siniset semmosia, mitä on niin valvontakamerasta ilmoitukset. Semmoset laittaa kuin keppien nokkain. Laittaa tuohon kahta puolta. Kahta vaikuttaako se sitten. Sitten ne tulee huutamaan, että mitä sinä meitä milimmatta ihmiset. Niinhän siinä käy. Minun käsityksen mukaan niin kajellaita kamerakin vaatii Ruotsissa. Niin... Tuota. Lupa. Ja se on vielä läänikohtainen se lupa, että se ei ole koko maan. Joskus kuulin semmoisen väitteen, en tiedä. Pitääkö paikkansa, en oo perehtynyt siihen sen kummemmin voi. Joku se sanoo silloin tuolla etelässä, tuli siitä puhetta. Sanoo, että se pitää niin lääninkohtaisesti tehdä se ilmoitus, että on tojen laatettu. Kamerat ei saa kuvata vaan ihmisiä. Ja silti kaikkien ihmisten tiedot löytyy netistä, se pystyy kukaan vaan kahtomaan. Kauhea mutkapuu oli tuossa, niin käänsi nyt tuohon kourallisen ristironkkeliksi. Tää on ollut melko pitkä. Niillä minä kyllä lähtenyt, kello on nytkin vartin yli 4. Hän mä lähtenyt vasta kun puoli 6 hallilta, kun ei. Ei jaksanut vaan herää, ihan rehellisesti sanottu.
alakuviikolla huonosti nukku, kun miettii sitä kytkiremonttihommaa, vaikka se kun eilen teki vaan päätöksen, että se on maksettava, niin se on maksettava. Mitäpä se hyvä, kun se on arvoton auto, jos sitä et korjaa. Pannaanpa tuon mutka tuonne nippujen välli. Ei vie tilaa. No pohjapuut täällä, pohjimmaiset puut täällä. Ei, nyt se lähti pyöriin. Tuli perkeleen syvällä täällä. Hyvä, että puo meni. Ei näistä saa ihan tai täyttä painoa saa. Merkin minä nyt jouva vastailemaan. Niin se poikki se laita, kun tietenkin. Voihan se sorruttu jostakin, oletanko tätä päältä vähemmän. Mulla oli jarru ongelma oli. S70 Volo. Kuuluu kahannuttava jarru. Miten niin nämä aina se ihmeellinen tasku menee tuonne vivun väliin? Tuo saa olla tuommoinen, kun se reisitasku on mikä siinä. Auto on saanut mitä siihen, 15 tonnia, mitä siihen tuli. Niin mä auton 6 ja oli siinä. Ei nyt oo laita. Laittaa. Tuo paksu jytitti. Noin. Sopi kärryn täyden painon, kun pystyy vähän kukkuria laittamaan. Siitä, joo. Saisko siitä semmosen nätin?
nätin kourallis. Onko hänen polaittattu? Koloseen se tuli. Mä annan sitä pitkästä aikaa kanavaa, niin tilatkahan kanava. Siellä on niin mahdoton kahtojia semmosia, jotka ei oo tilannut kanavaa. Se ei. Kanavan tilaaminen ei maksa mitään, eikä niin. Eikä aiheuta pankkitakauksia eikä mitään. Ja kommenttia tietenkin sivistynyttä kommenttia ja tykkää peukkua painakkaan. No tuleeko se auto sieltä nyt? Tuo se tehoaa kuitenkin, että kun teet sillä loppuun asti hommia, että ja sitten lopetat, vähän niin kuin säikähtää nuo autot, niin silloin ne saattaa vähän niin kuin jarruttaa. Melko heikkoa on vaikutus ollut silläkin. Kyllä sinä nyt alkaa ruveta näjemmittä, kun aurinko paistaa välillä, niin silmiin. Kameraa ei näy, mutta silmiin näkyy tuo aurinko. Pannaanpa tuo pinno, se on varmaan kun minä sen tuonne asettelen ja kun leuvat aukasen, niin se jotenkin muljahtaa ja tippuu tien. Onko orho tuolla ylhäällä, että ei tuota. Ei, minä että saatana käänsin minä sen tuon. Oota, helvetti kun on niin hätäsi. No niin, nyt ne on kaikki ketingit tuossa. Pikkusen sattui kierroon tämä kolo mulla. No, samaapa sitten. Joku aina nousi koivet ylös. On kova, on virta tuossa. Mikähän onko se Tärännen joki, vai mikä se on? Tämä on vähän. Sammutetaanpa ilmaston, että ei tuota. No. Laakerit palattust. Piltema. Onkohan ne 100, mitä ne on? 150 ruunnoa ne maksu. No, puhaltin. Ei mikään hirmunen summa ole. Tämä oli tosiaan. Tuolta oli tuo holokki oli tuolta runkopultista irronnut. Pikkusen söi tuon lokasuojan nokan tuosta. Ei mikään katastrofi. Anteeksi. Laittaa vaikka tuota. No joo, sitkas kuuseoksi.
maata. Maasta sinä olet tullut ja maaksi sinua jälleen tulee. No. Oliko siihen jäitä? No se voipi siinä pian 2 kurmaa. Mennäköhän tuo yli, kun pitääkö ottaa pienemmäksi tuo vyyhti. Pysyy kädessä. Itse seisoo tuolla, sitä on 30 senttiä alempana. Kato. Vielä tuu tiellä kastossa, niin mahdollista oksaa. Oksaa on, että tuota. Tos kyllä joku ajan kirjattikin tosiaan siitä. Lehtipuhaltimesta. Tuolla näkyy oleva kuljetus Vesala someissa, niin tuota näkyy Milvaukella puhalteli. Se on vaan tässä ei ongelma, kun ei ole mihin sen laittaa. Tässä on niin Mersussa, niin on niin onnettomat säilytystilat. Tuota, siitä ei ole mihin laittaa. Tässä ei ole mihin laittaa. Joko on kamera sammunutta? Joo. Oho. Joko se meni yli, niin onks? Oi. Oi, nyt on hyvä. Vilikkuu. Kato, kun joku ohittaa siinä. Tuleeko se tämä sama linja aata takaa sitten? Mikä sä oot tänne vaseliini, kun sen tarttuu menemään? Totta ne ei. Kahtovat. No, miten? Mennessä näyttää, että ei ihan paljon jäänytkään takaisin tullessa. Näyttää niinkin ei ole yritetty. No parkit ei mun nähä vaan pelähtää. Nämähän on nämä oksat semmoisia.
No joo. Tuo takas vituttaa. Semmoset vehket käypi hakemassa, joka ei ole meidän ajossa edes. Ne on yksityisten nämä koivut. Arvaa, tuleeko siitä sanomista. Kahto, että kenen auto on ollut lastaamassa. Ja siellä. Tuonne minä tiedän, se on Suomesta.
No joo, sitä on taas lähetty tuota hankkeeseen. Täällä oli vain ylläri tällä kylätiellä, kun risteyksessä ei ollut mitään tuota kylttejä, niin täällä oli kesken matkan niin 12 tonni tie tullut tänne. Mä otan vielä kuvaan tästä. Vissiin tuon reunan tuolta löysän. Ei ihan auton mittainen ollut tuo 12 tonnin rajoitus. Mistäpä noista tietää, kun niitä ei ilmoitella etukäteen. Eli tuo reuna tuolta näkyy, oliko se joku rumpu vai mikä siinä oli. Vissiin sieltä syönyt vähän laittanut. Rattorilla laitettu tuota. Vähän matskuasi. Onko ne täältä... oliko ne eilenkään? Eilen ne vissiin oli käännet täältä hakemassa kuormia, että kyllä kattaa sen vissiin saapi ajia. Tasaapihan tällä ajia, kun ei tällä painorajoitusta ole, vaan tuo oli vähän semmonen ylläripylläri. Juu. Täällä ollaan jossain Ylläksen korkeudella, en tiedä se, kun minä olen sen verran alhaalla tässä, niin ei varmaan... Ei nävytty. Ei sitä tulla nää missään. Nää yllästä. Ei sitä hirveen pituista suoraan lähtee latoumaan, ei varmaan. Kun siinä oli tossa, missä minä laitan Vilimin päälle, niin siitä on 2 kilometriä ehkä Suomen puolelle. Siinä on tietenkin jokin välissä, mutta siitä suoraan, niin ei sitä ole montaa kymmentä kilometriä tästä linnuntietä. Ylläksen. Vaan siinä meillä kuiva tämä tie on täältä. Täältä onko tässä tuossa pinojen kuppassa, niin ei ole kääntöpaikkaa, niin pitää käydä tuolla kääntämässä. Totta, tässä oli isoja tukkeja, niin että me olin kyllä kahtovina, että on niitä. Porreja on. Satana tuo kaatuu muuten tuo porreen pinotustakaan. Sulaa. Eihän tällä edes oo isoja tukkia. Muuta kuin nämä tässä. No se pitää mennä tuohon asfaltille täyttämään, mutta toivottavasti tää siellä on. Toivottavasti tää siellä on kuitenkin. Jos ei ole, niin sitä joutuu sitten tuota lavatusta varttipahoja. Ei, tämä on aivan kova. Ei ole laita pehe. Otetaanpa siitä ne matka. Toivottavasti siellä on tuolla asfaltilla täyttölöisiä.
Se ei ollut tuota purkautunut. Kottinkaan pääsin, hallille pääsin. Laitan nuo letkut paremmin tuumana, mulla vähän repeytyi tässä. Tää on viikon paras perjalta. Niin sitä ruukataan sanoa. Piti siinä aamulla tehdä heti pieniä ehostushommia. Minä en tiedä missä se oli. Minä tietenkin tehtaalle käynyt illalla purkamassa tuota. Kun se joku puu tippunut, vai mikä siinä oli tippunut tuohon kakkoslokasuojan päälle, niin sehän piti alkaa rautakangella sitä lokasuojan rauttaa vähän vääntämään. Justiinsa, ja tietenkin oli syönyt justiinsa lokasuojan kuluun. Kakkosakselilta oli kuskin puolelta sitten, niin roskeläpä tuo kisko, niin oli no, muoviläpäät tuossa. Täällä on noita kaapelia. Niin, kulunut ilmeisesti, kun meinasin luistaa tuota pois paikalta. Niin koettakaapa häntä nyt asettua. Mennäänkö ne mulla vähän liian taakse. Eikö ette? Niin, ja laitetaan meiltä nostokoukun nyt tuonne kärryyn samalla kuin tuota. Rataksi ja tuota potkiskelin. Ei heti aamusta tullut kaivettua kameraa essi. Ja hän nauhoittaa. Laitan minä sitten, kun minä tuota nosturia aloin perään laittamaan, niin kuitenkin. Se on sen verran silmä tuli auki, että älysin laittaa kamerani kuvaan. Thank you.
oli edellinen päivä, oli kyllä oli hyvä päivä siinä mielessä, että 590 kilometriä kokonaispäivälle lenkki, takoupäivän lenkin pituus ja 410 kilometriä, kun se tuli tuolta kuorman päälle. Sehän on ihan semmonen oikea puuajon pää. Ei ole jonnin joutavaa ajeltu sinne ristiinrasta. Ei niitä tunnu niitä kerran elämässä tapahtuvia juttuja tuommoisia. En minä käynyt koko päivänä. Olisinko 100 metriä ajanut asfaltin ulkopuolelle. Minusta tuntuu, että ne on haettu ajaa tuota asfaltilta nämä puut. Ne on jäänyt nyt viimeiseksi tänne. Täältä ovat kuitenkin ajaneet vaikka kuin pitkään. Pitkätä monena päivänä käyneet hakemassa pari aatta. Voi vielä, että niitä ei oo. Sitä nyt melkein kyllä pikkutukki kuorma tuosta. Otta ensin suorilta. No, kato, otta. Perjantaa, mihinpä se on ihmislapsella kiinni. No, miten se tuon lenti pääsi kyllä jokojen välissä tippu. Olipa eriskummallinen tila. On komiat, on kelit ollut tällä viikolla, ei voi moittia. Pikkusen yrit mikä päivä, niin vähän niinku vettä sai sajella, mutta ei mitään katastrofaalista. No. Komiasti se häikki ainakin sili. Häätävä äkkiä rikospaikalta pois. Tärhäytän tuon asfaltin varten kahto. Aamukosteutta ilmeisesti hissin kiskossa on, kun ei rymmytä tärrytä.
satama, kestääkö se vanha tienpohja tää? Pölyhän tuo nousee kyllä rattaasta. On täällä joku auto käynyt, missä ajanko ne tyhjänä ajan. Tyhjänä ajanut lenkkiä täältä. Tuossa oli tuossa asfaltin varressa oli kans puita. Katsotaan onko tää, on täälläkin puita, mutta onko isoja tukkeja. On tuu, eikö onko tuu iso tukki? No kun ne saadaan niin isoksi tuu, se toippina on nun kaakka. On sitä joku ottanut tuosta. Näemme tuota kusaa sen, niin tsiikataanpa sitten sen jälkeen. No niin, ei kyllähän niin nämä, eikö on se iso tukki. Onko tämä samaa numeroa kaikki? 1, 4, 2. On, tuossa on pikkutukit, joo. On täällä käynyt tuota joku hakema, sieltä joku, kyllä minä tiedän, niin kuka on käynyt jatkokoneella vaan, kun on lähelle pitänyt aina. Tuohan kyllä varmaan, minä tuonne perrotin yhden kerran. Se oli jo silloin aivan kuiva tuolla, silloin aika tiukka mutka, kapea mutka. Perrottamalla käänsi, eli tuosta tuossa menee jo asfalttitie tuossa. En tiedä miten se näkyy kameraan, mutta tuossa no kelopökkelien takana tuo. Siitähän on melkein alettava tuota sestomaan. Ottaa tältä puolelta, kun ei aurinko paista tuu. Saapi toiselle puolelle, niin paistaa suoraan aurinko. Vähän turhan kauas on laitettu nuo puut tuonne, mutta no. Eikä me selvitä hengissä. Perutetaan tälleen ärsyttävästi linkkuun. Oikein tympäseen alkaa lastaamaan. Aina on koorat olopassa kiinni. Eikä mulla, ole likimainkaan kaikki valmistelut tässä. Minäpä pään tuota teijät tuolta ulkoa päin kahtomaan. Ootte ulko ilmassa. Skedaarit tänne lukkoon. No nyt on uusi koukkuun tuolla vaiheessa sitä yllä ottamaan, kun tämä on niin linkussa. Ei minä saa edes kuormaa tältä sieltä. Jää niin tuota, no. Perrutetaan eri kohtaa sitten, jos se ei tuota halua. Täyttyä tältä kohdalta. Vielä on sen verran raitiskeli, ettei tarvitse tuota
ilmastointia laittaa pyörin. Voi kauheeta, kun on kaukana. No juuri sinne yltää keskeltä ottamaan kiinni. Mutta no, en. Mä tosta me pitää nyt tuon parin varvin kerros, niin käyttää maassa ja laittaa sitten tuon etunivun päälle, niin helpompi mittaa jalan kahtoo, että missä se on se raja. Toipä siinä isoja heittoja tukkunut samaan myyjän puita. Oho, just tuota minä meinasin. Alkaa tolopat laulata tälleen ouosta asennossa. Lasta. Mitä tästä ehkä juuri saattaa saada? Koko keikan. Purkki tuolta. Joo, siinä oli vesi noussut. Vaikka kuin mahoton yöaikana joessa minä palaan tuohon. Tämän ja eilisen päivän tuota samasta kohtaa otin kuvan tuosta kylän kohdalta siitä sivuhaarasta, miten se on noussut siihen pellolle. Hyvin näkyy se veraja, että kun se on tullut liki tietä siihen. Se on, minä luulen, että se on. On se varmaan puoli metriä noussut 10 tunnin aikana. Nyt kun se piti vissiin olla 19 päivä, kun se piti olla vissiin korkeimmillaan. Eli sehän on niinku sunnuntai. Kuivan kuulonen tuon oven saran. Ei niin tiise ja nati. Tyhjähtys. No. Nämä tuotuu. Vähän parempi sijoitus, loppusijoituskohde. No. Melkein alettava tuota pihaa siistimään tänään, kun tuota pääsee alkattua ruohonleikkuri. Kaivelemaan tallin perältä. Saapi luovuttaa nyt tuota tittelinsä tisselin, Vevorin tisselin lämmittimen telineenä, niin ruohonleikkuu hommaa. Tänne tuota kesän aikana tehdä sille se hylly tosiaan nurkka. Onhan tässä aikaa ennen kuin on tala. Elikkä toisin sanoen se on installaavenakin siinä ruohonleikkurin päällä ne rukkilla vaan kannattaa tisseli lämmiti. Ajatko se tuota Eurojaskasta sen verran kilahtas rahaa, että ei tarvitsisi enää dieselilämmittimiä sijainteja miettiä.
Voisi lähteä talaveksi. Talaveksi tuonne lämpimiin maihin. Se on ihan passeli tuosta lokakuulta häippy, kun alkaa loskapaskaulajia. Tähän näihin aikoihin tulee suunnilleen takaisin. Tai riippuu minkälainen ajotilanne on. Et jos on hyvästi juontolanssissa puita, niin niitä voi tulla ajamaan, mutta ei niinkö me tämän kehtaan lähteä enää tarvomaan lomaan jäljille. Asfaltti teiltä kävi ajelemassa aina joku keikon. Muutama kuukausi kuluu, että pääsee takaisin tuota. Joko tai. Ei pysyä tuolta liikaa, että ei. Mulla pitää vielä 3 000 saada takaani. Kyllä se vaan heti lämmittää, alkaa tulla semmonen tukala ilma tänne, kun ovi on kiinni. Tai ei mikään lunkka on auki ja aurinko paistaa suoraan. Täytyy panna tuota... Ykkös. Miten tämä on väärin päin, kun tämä pelaa, kun... Ykköspuolelta painaa, niin pyörii kuin viimeistä päällä ja kakkosella, niin... Hitto, onko siinä... Nappula on sattunut kiinalaisilla väärinpäin. Nää tästä lepainnoksi. Ruunin kiiltää. Äikä se aurinko tuohon ruuttu tästä. Ei mä näe mistä oli tuolla vähän. Yltäisinkö minä nuo tuolta ottamaan. Olisi niin mahtavaa näköisiä nipun päällispuita. Heilutapa nyt sitä kooraa sen verran. No. Ojan puolelta korkeammaksi, niin se saa pikkusen kuutiota lisää. Katsotaan, miten se tuota keltainen rihkama koukku tarttuu. Se on tuossa päässyt laatutelineeseen. Eihän sitä saa, kun se on niin... Kun se menee niin pöljään asentoon tuo... koukku siihen telineen, että se jääpi niinkö se koukun nokka, niin jääpi tolopan taakse piiloon. Se ei oikein oo. No! Miksi se ei oo? No vaan ne on ne. Saa siis yhden koukun. Joo, sekin on se eteen. Niin mutkilla tässä on. Kato, ja lähti se irti tuosta. Minä, että me vettääkö se matkassa tuon kakkosta huomattu yksi tukki. Joo, niin pirun tuonne päähän se kyllä toiseen suuntaan se menisi alamäkkeen tuonne, vaan siinä mahtaa pirun niin jyrkkä se pykälä siinä.
Siinä siihen. Ennen asfaltille tullut, että se mahtaa puskuriin jäädä siihen. Tarjoon tekee olla, vaikka se on korkea keula tuossa. Vähän turhanni korkea. Vähän kolon näköinen, kun se on saatanan korkea tuo keula. Työkaveri oli käynyt Oulussa, kun se tiistaina, milloin se kävi siellä akselin suuntauksessa. Niin. Se oli se Mersun näyttely ollut, se oli kysynyt, tuleeko tähän Aroksin keollaan ilmajousia, niin oli jo sanonut, että ei ole tulossa. Tulossa, että se on se Actrossin alusta, niin siihen saa ilmajousia. Se on tuo yksikin rauta-akseli, niin se on liikkaa puuautossa. Ihan sama missä autossa, se on niin kova kyyti. Niin hyppyyttä ja pomppuutta. Onkohan me tässä niin mutkilla, että minä en suvi. No pitää tehdä tämä nurkka vähän taapana, vähän lyhyempiä tähän. Ui! Lyhyempiä tälle laijalle tähän nurkkaan, niin ei nosturiin hytti ota. Pitää ottaa semmonenkin asia huomioon nyt tässä, kun mutkilla lastaa. Niin. Mikäli jos tässä lyhyitä on. Oi. Tää siinä tarjoaa seuraavaksi takatyviisi. Nyt tähän kaasporiin saapi ajia tuota. Puita niin paljon kuin sielu sietti. Tuli sähköpostia, että tuota. Pihavarasto saadaan mahdollisimman korkeaksi. Näkyy on tuolla maaseudun tulevaisuudessa, tuossa aamulla kahvia join, niin lukenta pääsen lukemaan niitä juttuja. Että Ruotsissa kovaa tarve tukkia kuitupuulle. Ja on kärsineet vähän hinta. Viime vuonna niin tullut vissiin vähän tappiota tuosta. Kauppa on kyllä käynyt, mutta hintaa ei ole saanut. Niin se on vissiin tuo kurssi. Kurssi semmonen, että ne ei oikein painetta saaneet siitä. Tuo oli vissiin loppuvuonna vähän parantunut se tilanne sitten. Nytkö se kuulosti olevan tästä. Sinkki tiukalla saavi työntää tuommassa tehtaalle puiteen. 25.6. päivä niin alkaa tuu huoltoseisokki ja se on seuraavan viikon kiinni. Niin se muistaakseni oli, että silloin kanssa saa seuraavalla viikolla ajaa sinne ihan tähänkään. Ei tarvitse. Tääpä katoo vielä sen. Mitä siinä luki? Missähän se täällä olisi? Ei ollut tuo.
viljelijä, ne ottelee veronsa, mitkä se on möylit lähiaikoina. Eli matala, eikö niin tämä on, niin, joo, eikö se oli lähiaikoina. Tämä tuli 15 päivä, että onko tämä niinku keskiviikko, kun tämä on. Niin nyt niinku lähiaikoina pitänyt ajan niin paljon kuin mahdollista. Ja sitten tota Kuorimo yllä kunnossa pito stoppi viikonloppu 25-26. Stoppet kommer på gång och förrän stoppi tulee kestämään noin viikon. Möyli lyhyellä mermenöiden här on nästa vecka för att bättre. Joo. Tässä saadaan ainakin me ajat tuota. Sinne en tiedä miten käyvä sitten muille ulkopuolisille toimittajille. Mahtavaa tukkia, herranen aika, ei oo tukkia, ei oo tyhjää katkotukkia. Niin on tasamittaista, että hirveen tasamittaista. Nyt on siinä soppii pyörimään, kun tuolle tasalle laittelee noita puita. Saanko minä tästä ihan? Saan minä tuosta, kun pitää tuolta alalaijasta pinnaa nykästä, niin sehän sorruttuu lähemmäs tuolta. Ei tarvitse tuota. Tässäkään ei oo pohjapuita. Joskus tuota saavi melkoisen määrän puita tulemaan, kun otat vaan pohjapuusta kiinni ja lähtee repimään sitä pohjapuuta, niin sitä tulee tuohon lähelle, niin vaikka kunnolla kourallista. Kaarollista pyörii puita. No. Oliko tähän vielä tarvittu 5-6 tonnia? Menneekö se sieltä lauta loppaa vasten? Tuo puu ei ihan onnistunut, tuo minun muljautusjutskat. No, vähän enemmän lastata tälleen, kun se on. Melkein talopan kohdalla on vittä, kun käännät sun nostorin taaksepäin. Pyörisikö se vielä alas? No ei se nyt sorru pinoa, kun sen pitää sorruttaa. Ihan pysty seinään tuohon. Ei. Sitten kun ei tarvi sorruttua, niin varmasti pyörä. Tätä nyt varmaan tuli sen verran, mitä tarvitsee. Toisin päin.
eri kohdalta kiinni, kun pitää tuota. Vähän työntää tasalle, niin se ei mene, mene ottaa vahempi. Noin. Tai jätti nyt loput jäädessä. Tää auto pitää saada tuo tyvi tuohon keskelle. Tai tämä takaa tyvi. Eikö etutyvi? Noin. No niin, eläkää. Pysykääpä siihen. Ei jää kovin räjähtäneen näköiseksi. Nyt ei enää kestä laittaa, alkaa mennä kohta. Liiallisuus. Vielä parilla. Mistä minä olen kannut vielä kaksi ovuutta tuolta? Jos yllänkö minä edes niin? No. Siinäpä se alkaa olla. Mikäpä se alkaa on? Missä se oli ketiikko tuli? Oho, totta kai se sattui semmonen kivi, joka menee leuhojen ylälle. Se on vinosta, kun yrität ottaa mukaan näitä koukkuja. Niin kuin ettei ikinä ole ennen ottanut tuota nostokoukkua. Joko se on siinä sillä kohdalla likimaan? Ei. Niin, sitä vaan kuorma ylti ottaa. AC-sammuksi sitten. Oi. Air condition. Ja sitten nämä normirutiinit, kyllä repii. Happea joussi. Mulla käs kiristäjät. Ahki nyt tältä ylittää tuossa. Oh.
suikkari. Joo, eikö mulla mahtii ihan tuo kisko vähän väärään kohtaan, sun pikkusen jää ulkoreunaan. Pajalassa tankkasin, niin minähän oli niin tyhjä tankki nimeltä Kerkki. Kerkki ja tota laitella. Pikkuhommia, niin mihin ei tarvitse yhden avaamia, jos tarvii, niin niitä on helppo tuossa tankatessa. Tankatessa laitelle. Niitä kun päästät tuota 10 semmoista 2 minuutin hommaa tuota. Että, tai ainakaan anna tulla niitä pari minuutin hommia, kun 10 tuohon. Sitten kun niitä alat laittamaan, saatana 2 tuntia värkkää. Jaha, katsotaanpa kuuluuko se tuo ääni kun ajaa tuossa. Oi perkele, mulla pitää vielä maalata se. Maalata se myyjän raja. Pannaan tällekin puolelle, sitä kyllä tarvii tälle puolelle, kun oikealta puolen mittaan. Missä kohtaa se täällä, se tällä puolella oli? Tuossa. Tänne niinku puu ylälaita. Puu ylälaita, niin se näkee niinku tuolta mittatelineeltä se. Ehkä niinku tuossa hin laiton. No tällä puolella se ei nyt näe, kun se on tuossa vähän tukki on yli. Toisella puolella aivan tasainen oli, niin kun laittaa tähän yläkanttiin se, niin se näkyy tuon mittatelineelle sitten. Se rajaa siinä. Vähän tämä kokeilematta, miten se käypi äijän tässä. Miten se äijä käypi tässä liikkeelle lähdössä? Ei, tämä kyllä näyttää. Täältähän kyllä tältä ylhäältä on kovaa, kun se on tuota. Aurinko paistaa koko ajan tähän. Pitäisi olla ainakin kova. Mennään kuitenkin varalta kaasupohjassa. Eihän tämä ole pehmeän näköinen kuin ees. Sinkkuratas kärry on painanut, vaan koukotaan varalta keulolla vähän. Tullaanko autoja? Ei tule.